Oliko sulla tommoinen turvallinen, uskova koti ja lapsuus? No ei siinä mielessä ollut, että hengelliset asiat olisi ollut päällimmäisenä missään tapauksessa. Muistan mä ihan lapsuudestani, että kirkossa joskus käytiin ja sillä tavalla, mutta nämä hengelliset asiat ei ollut tuttuja. Kuitenkin 9-vuotiaana menin pyhäkouluun, muutettiin Turussa sinne Pansion alueelle ja se oli pikkasen semmoista pahamaineista paikkaa ja herkkä lapsi kuitenkin olin, niin halusin etsiä jotakin ja se pyhäkoulu oli se paikka. Siellä en kuitenkaan pitkään viihtynyt, kun sitten samana vuonna jo oltiin sitten, siihen aikaan tuli tämmöiset liimat ja tinnerit kuvioihin niillä alueilla ja niitä alettiin sitten kokeilemaan ja niin pyhäkoulukin myös jäi. Oliko se silloin 9-vuotias? Mä olin 9-vuotias silloin ja silloin ruvettiin sitä tupakkia kanssa polttamaan samaan aikaan sitten ja monennäköistä siinä sitten vanhemmatkin tietysti yritti matkan varrella sitten ja koulustakin puututtiin asioihin, että koulun kuitenkin on käynyt kunniallisesti läpi loppuun asti monien kommelluksien kautta kylläkin ja siellä sitten muistan 11-vuotiaana velipoika löysi mut lumihangesta sammuneena ja tämmöisiä tapauksia matkan varrella. 15-vuotiaana oli niin, että mä olin kova jätkä, kun mä join 10 pulloa olutta enempi kuin toiset, eli siitä oli tullut se mittari sitten sille kovuudelle. Ja 16-vuotiaana on sitten päihteiden takia ensimmäisen kerran ollut hoidossa, että sitten on tämmöistä sekakäyttöä tullut ja semmoista sitten. Sitä on jatkunut 35 ikävuoteen asti, että siihen väliin kyllä mahtuu paljon asioita. Mä olin 17, kun löysin nykyisen vaimoni, tai miten sä nyt sanot, että ei ymmärretä väärin, kun ei muuta ole ollut. Mutta että kuitenkin niin ajattelin, että kun saa vaimon itselleen, niin elämä paranee. Mä ymmärsin, että se on todellinen ongelma, nämä päihteet mulle, ja hyvin varhaisessa iässä ymmärsin sen. Ja olihan mulla pitkä historia siinä vaiheessa jo 17-vuotiaana päihteille. Ja sitten meille syntyi ensimmäinen lapsikin silloin, kun mä olin 18. Ja mä ajattelin, että nyt musta tulee kunnon iskä ja mä haluan olla kunnon isä. En edes pystynyt vaimoani toimittamaan, synnyttämään sitä ensimmäistä lasta, kun oli siellä porukoissa sitten aineita käyttämässä. Ja kuitenkin sitten joku, olisiko 19-vuotias ollut, kun olin jossain kapakassa niin muistan, että silloin tuli tosi voimakas semmoinen kutsu. Mä menin kotiin ja kerron vaimolle, että mahtaisiko siinä olla ratkaisu, että jos ihminen tulee uskoon, niin elämä muuttuisi. Ja mä en edes muista sitä tarkalleen, miten me sitä asiaa pohdittiin, koska niitä höyryjä oli kyllä päässä ihan riittävästi. Valitettavasti niin niitä höyryjä oli vielä aamullakin päässä, eli ne asiat ei jäänyt sitten itämään sen enempää. Sitten tuli vankilavuodet, hoitolaitoskierteet, tämmöiset tuli eteen ja niitä tasaisen tappavasti sitten oli siinä ja tosi hämärissä porukoissa on liikkunut ja henkeni kaupalla, että toistakymmentä puukonreikääkin on kehossa, että kyllä Herra on oikeasti varjellut kyllä. Missä tuli käännepiste? Käännepiste tuli silloin 35-vuotiaana, niin mä olin erässä ryyppykämpässä sitten ja sinne tuli semmoinen, 2 kaveria tuli ja toisella kaverin syynä oli tulla sen takia, että hän oli tehnyt ohikkaan tälle toiselle, se ketä siellä kämpässä oli isäntänä, niin hän oli sanonut omalle tunnolleen kannin kokouksessa, että mun pitää mennä maksamaan se 100 ohikas sille kaverille. Sillä reissulla, kun he sinne tulivat, niin mä rupesin kuuntelemaan, että hetkinen, että toistakymmentä vuotta aikaa ja minkä takia sä yhtäkkiä nyt tulet maksamaan jotakin semmoista velkaa. Hän on tullut uskoon ja tämä kaveri on itse 14 vuotta aikanaan kadulla asunut ja hän oli kokenut kehotuksen, että hänen pitää tulla maksamaan nyt se ohikas ja sopimaan se asia. Hänellä oli hirveän paljon sellaisia asioita, mitä hän ei ole koskaan varmasti sopinut eikä ole tarvinnut. Tähän hän kuuli kehotuksen ja tästä mä otin kiinni tavallaan, taikka Herra otti. Mä kysyin, että hei, mikä saa tekemään tommosen jutun? Että tää on niinku ihan ennennäkemätöntä, että kuin voi niinku tulla vuosien päästä ja yhtäkkiä sitten. No he kertoi sitten, että
he on tullut uskoon ja he sen kautta sitten. Ja mä sitten hetkinen, että mua kiinnostaa nuo asiat ja siellä ei muita kiinnostanut ne asiat ja sitten mentiin meille ja jatkettiin näitä keskustelua ja siinä tilassa sitten, tai se tilanne jäi päälle sillä tavalla, kun ne kaverit kävi siellä meillä kyläilemässä, niin siellä kapakassakin ne rupesi mua sanomaan pastori Pulkkiseksi. Eli mä tietämättäni puhuisin jo hengellisistä asioista. Joo. Ja sitten eräs kerta siinä parkkipaikalla mä soitin, että mä koin nyt jotakin semmoista ihmeellistä, mä halusin jutella teidän kanssa. Ja he tuli siihen parkkipaikalle sitten aikaksi kun me keskusteltiin, niin he kysyivät, että haluatko tulla uskoon. Ja ihan omilla sanoilla sain sitten rukoilla ja sitten itkin siinä oikein rehellisesti. Ja en ollut kauhean paljon sekaisin aineesta, mutta en ollut selväkään. Ja se rukous kuitenkin siinä, minkä mä Herralle esitin sitten, että Jeesus, jos sä oikeasti kertaa oot olemassa, niin muuta mun sydämeeni. Ja se on tähän päivään asti kestänyt. Sieltä vuodesta 1995 keväällä tapahtui tämä. Ja vaimo sai siitä sitten vielä vuoden päästä suurin piirtein siitä, niin rukoilin vaimon puolesta ja hän sai sitten kanssa tulla uskoon. Ja Aamen. näin me ollaan saatu sitten tarpoa eteenpäin. Hieno homma.